Maaperässä on valtava potentiaali sitoa hiiltä ja hillitä näin ilmastonmuutosta. Carbon Action -alustalla etsitään tapoja, joilla voidaan vauhdittaa sitä hiilen varastoitumista ilmakehästä peltomaahan ja todentaa tätä tieteellisesti. Carbon Actionissa tavoitteena on edistää hiiltä sitovaa viljelyä ja kestävää ruoantuotantoa. Carbon Actionissa, Carbon Action -alustalla tutkijat, viljelijät ja yritykset toimivat yhteistyössä edistämässä hiiltä sitovaa maataloutta. Luonnon monimuotoisuus on tärkeää sekä pellon päällä että pellon alla, sillä monimuotoisuus lisää ekosysteemin vakautta. Monilajinen kasvillisuus on tehokas keino torjua kasvitauteja. Nykyaikainen maatalous, jossa käytetään varsin yksinpuolisia viljelymenetelmiä, torjunta-aineita ja keinolannoitteita, on kaventanut maaperän monimuotoisuutta. Tällä hetkellä tiedetään vielä huonosti, kuinka monimuotoisuus vaikuttaa maaperän hiilen sidontaan. Tässä kokeessa manipuloidaan kasvien monimuotoisuutta, eli viljelykasvi ohran lisäksi kokeessa on 0-8 eri alusta- ja kerääjäkasvia. Kasvin monimuotoisuus vaikuttaa maaperän mikrobiston ja maaperän eliöstön monimuotoisuuteen, ja tämä on meidän keskeinen tutkimuskysymys. Mikrobiston monimuotoisuuden taas on osoitettu korreloivan positiivisesti maaperän hiilivaraston kanssa. Ja juuri näitä prosesseja me haluamme tässä tutkia, ja mikrobien rooli tässä kokonaisuudessa on keskeinen. Syväjuuriset kasvit on erittäin tärkeässä roolissa, kun peltomaiden hiilivarastoja pyritään kasvattamaan, koska kasvi on juurtensa välityksellä merkittävin kanava, jolla yhteytettyä hiiltä voidaan syöttää maaperän syviin kerroksiin. Ja tätä syväjuuristen kasvien kasvua ja juurten ja maaperän vuorovaikutusta tutkitaan juuri tässä TwinWin kenttäkokeessa. Nestlingin säätiön logossa lukee Pro Aere Aqua Terra, eli ilman, veden ja maan puolesta. Säätiö tukee tutkimusta, joka edistää ekologisesti kestävän tulevaisuuden rakentamista. Täällä säätiön rahoittamalla kenttäkokeella tuotetaan tietoa, joka voidaan suoraan viedä viljelijöiden käyttöön.